Moi! Haluatko oppia suomea? Hyvä! Seuraa vain minua ja minun opetusvideoita. Minä olen Jenni ja olen suomen kielen opettaja. Tule mukaan! Tässä videossa opiskelet suomen kielen verbejä. Tutustut kaikkiin 6 suomen verbityyppiin. Lisäksi opiskelemme persoonapäätteet ja verbien taivuttamista presenssissä. Aloitetaan tärkeimmästä verbistä, eli olla-verbistä. Se on yksi harvoista epäsäännöllisistä verbeistä suomen kielessä. Olla-verbi taipuu seuraavasti. Minä olen, sinä olet, hän on. Me olemme, te olette, he ovat. Olla-verbistä näet persoonapäätteet. Ne ovat kaikissa verbeissä samat. Minä-muodossa persoonapääte on kirjain N. Sinä-muodon persoonapääte on kirjain T. Me-muodossa pääte on MME. Te-muodossa pääte on TTE ja he-muodossa pääte on VAT tai Vät. Hän-muoto päättyy yleensä 2 vokaaliin. Tässä olla-verbi on poikkeus. Harjoitellaan seuraavaksi tunnistamaan eri verbityypit. Suomen kielessä on 6 erilaista verbityyppiä. Tunnistat ne siitä, miten verbin perusmuoto eli infinitiivi päättyy. Aloitetaan verbityypistä numero 1. Sen infinitiivi eli perusmuoto loppuu 2 vokaaliin. Esimerkiksi verbi asua. Kun taivutat verbiä, poistat perusmuodon viimeisen vokaalin. Näin saat verbin vartalon, johon lisäät persoonapäätteet. Minä asun, sinä asut, hän asuu, me asumme, te asutte, he asuvat. Verbityyppi numero 1 on kaikista yleisin verbityyppi. Muita verbejä ovat esimerkiksi istua, puhua, katsoa. Toinen verbityyppi loppuu perusmuodossa tavuun da tai dä. Esimerkiksi verbi syödä. Kun taivutat verbiä, poistat viimeisen tavun da tai dä. Näin saat verbin vartalon, johon lisäät persoonapäätteet. Minä syön, sinä syöt, hän syö. Me syömme, te syötte, he syövät. Huomaa,
että hän-muoto on samanlainen kuin verbin vartalo. Toisen verbityypin verbejä on aika vähän, mutta ne ovat aika tärkeitä verbejä. Esimerkiksi tehdä, myydä, juoda. Kolmas verbityyppi päättyy perusmuodossa 2 konsonanttiin ja vokaaliin a tai ä. Esimerkiksi mennä, tulla, purra, pestä. Kun taivutat verbiä, poistat viimeisen tavun ja lisäät sen tilalle kirjaimen e ennen persoonapäätettä. Esimerkiksi minä menen, sinä menet, hän menee. Me menemme, te menette, he menevät. Kolmannessa verbityypissä on eniten niitä verbejä, jotka loppuvat kirjaimiin LLA tai LLÄ. Esimerkiksi opiskella, kävellä. 4. verbityyppi loppuu perusmuodossa tavuun ta tai tä. Ja sen edellä on jokin vokaali. Kun taivutat verbiä, poistat viimeisen tavun t-kirjaimen. Verbin vartalo loppuu siis 2 vokaaliin. Ja siihen lisäät persoonapäätteen. Esimerkiksi verbi pelata. Minä pelaan, sinä pelaat, hän pelaa. Me pelaamme, te pelaatte, he pelaavat. Muita 4. tyypin verbejä ovat esimerkiksi haluta, avata, herätä. Myös 5. ja 6. verbityyppi loppuvat perusmuodossa tavuun ta tai tä. 5. verbityypissä tavun edellä on vokaali i. Esimerkiksi tarvita, valita, häiritä. Kun taivutat verbiä, poistat viimeisen tavun ja lisäät sen tilalle kirjaimet t, s, e eli se. Ja sen jälkeen lisäät persoonapäätteen. Esimerkiksi minä tarvitsen, sinä tarvitset, hän tarvitsee. Me tarvitsemme, te tarvitsette, he tarvitsevat. Kuudennessa verbityypissä tavun ta tai tä edellä on vokaali e. Esimerkiksi vanheta. Kun taivutat verbiä, poistat viimeisen tavun ja lisäät sen tilalle kirjaimet n ja e, ne. Tämän jälkeen lisäät persoonapäätteet. Minä vanhenen, sinä vanhenet, hän
vanhenee. Me vanhenemme. Te vanhenette. He vanhenevat. Hienoa! Nyt sinä tunnistat kaikki 6 verbityyppiä ja osaat lisätä persoonapäätteet. Jos haluat opiskella lisää verbeistä, löydät jokaisesta verbityypistä oman videon tästä videolistasta. Nähdään!